Fanien piinapenkissä Jan-Mikael Järvinen. Lähdetään helpolla liikkeelle. Kiekko esikuvasi. Kiekko esikuva. Varmasti tälle vanhemmalla jäljellä on tullut ehkä seurattua Martin Santluisi enemmän kuin yhteistä tekijää tuossa pituuden puolesta. Ja varmaan nuorempana tuli Raimo Helmistä ja tämmöisiä niin oman kylän poikia seurattua. Että aika vähän silloin pystyi ulkomaille seuraamaan pelejä, ettei ollut YouTubeita tai tämmöisiä, mistä voisi vähän pätkiä katsella, mutta varmasti niin nyt tulee St. Louisin ja Datsukin otteita seurattua. Ikimuistoisi hetki urallasi? No, kyllä niitä on tuossa muutamia, että varmasti totta kai viime kevään muistaa tietysti vähän huonommissa fiiliksissä, mutta on se omalla tavalla ikimuistoinen kevät. Ja totta kai sieltä nuoruusvuosilta on tullut nuorissa voitettu Suomen mestaruuksia ja tietysti alle 18-vuotiaiden kisoissa MMHP, niin se oli ihan hieno saavutus näin jälkeenpäin. Jos lähtisit pelaamaan johonkin muuhun seuraan, kenet ottaisit Tapparasta mukaan ja miksi? Varmaan katsotaan nyt kumpi Palola tai Jormakka lähtisi, että pakko sinne joku lenkki on ottaa mukaan. Mikä olisi sinun mielestä mieluisin puolivälierä vastustaja Tapparalle? En osaa kyllä sanoa, että ei, kaikki ne yhtä hankalia on ja jokainen pitää voittaa, että en mä osaa siihen kyllä mitään lempijoukkuetta sanoa. Miltä tällä kaudella on iso rooli tuntunut Tapparassa ja mitkä asiat on vaikuttanut siihen, että tähän on päästy? Hyvältähän se tuntuu, että ja varmasti kaikki pelaajat haluaa pelata ja se on sitä, mihinkä on niin töitä tehnyt ja totta kai se, että on saanut pelata hyvien ketjukavereiden kanssa, että on kemiat osunut, niin varmasti sillä on oman vaikutuksensa ja tietysti usko omaan tekemiseen, niin se kantaa pitkälle, että pakko se jossain vaiheessa on palkita ja että se on varmasti se, mikä tällä hetkellä on niin tuonut sen tason, mikä se nyt on, että on jaksanut paiskia hommia. Mitä urheilulajia harrastaisit, jos et olisi jääkiekkoilija? Voisinkohan mä joku tämmönen PGA Tourin golfari varmaan. Mielenkiintoisin treeni, mitä Rautakorpi on Tapparalle tai sulle pitänyt? Jaa, mitähän meillä on ollut? En mä kyllä osaa. Varmaan joku menee ehkä noista Jaskan punttiliikkeistä, varmaan semmonen kuin Murokutsi. Kenellä on huonommat puukoppivitsit? Kyllä sieltä niitä aika monesta suusta tulee, että sanotaan tälleen, että varmasti ehkä joku väsyneen vitsi on tullut varmaan Jormakan suusta. Mitä Tapparan pitää pystyä parantamaan playereihin? No varmasti maalinteko, että tämä on maalintekopeliä. Nyt on onnistuttu jo kutakuinkin ihan hyvin tuossa päästetyissä maaleissa, ettei ole niitä päässyt, mutta pitää enemmän pystyä tekemään tulosta. Viimeinen kysymys. Miksi lentokoneissa on pelastusliivit, mutta laivoissa ei ole laskuvarjoa? Kai se, että taivalta tippuu korkeammalta, niin kai se on sillä, että toi on ihan hyvä kysymys, kyllä jäädyttää ihan täysin tämmöisenkin veijerin. Ehkä se varjo ei aukea siinä, jos sieltä laivan kannalta hyppää. No niin, selviydyt piinapenkistä. Olisi kyllä vuorosta heittää faneille jokin haaste taikka toive. No, en mä tiedä, pitääkö sitä haasteeksi ehkä sanoa, mutta totta kai kaikkien toiveissa tuossa meidän kopissa on, että kun runkosarja niin on enää muutama peli jäljellä ja ne playoffit nyt tälläkin keväänä meidän onneksi alkaa meillä, että tehdään tästä niinku semmoinen ikimuistoinen playoff-kevät ja pistetään Hakametsän katto räjähtää tuossa, kun avataan suut siellä katsomossa, että se on hieno pelata silloin, kun meteli on hallissa. Kiitos haastattelusta, Miksa. Kiitos.